Eski Haanpää. Olet varsin kokenut valmentaja ja toiminut pitkään niin junioreissa kuin aikuisissakin. Miten sä yleensä päädyit valmentajaksi? No, oman pelaajauran jälkeen toimin tuomarina monta vuotta ja sitten oma poika tuli siihen ikään, että lähti jalkapalloon mukaan ja sitä kautta se lähti. Sitten olin ensin ihan tuolla jalkapallokoulussa mukana ja sitten Energialiigassa ja siitä se lähti sitten ikäkausivaiheisiin ja siitä se lähti niin kuin täydellä höyryllä ja sitten lähti innostu kouluttaa itteensä ja et sillä tiellä nyt ollaan edelleen. Sä toimit tällä hetkellä aika monessa roolissa SJK junioreissa. Kerro vähän omasta toimenkuvasta, mikä se nykypäivänä on. No joo, vastuuvalmentaja on kahdessa ikäryhmässä 07 ja 12 syntyneet. Ja tutorina Laihia Luja yhteistyöseurana ja tietysti omat aloittavat ikäryhmät, paljon valmentajia siinä mukana. Ja autan niin kuin Peteriä mahdollisuuksien mukaan valmentajakoulutuksessa. Et siinä niin kuin pääsääntöisesti. Et iso urakka, mutta niin se pitää ollakin, kivaa pitää olla. Eli toimit myös samalla Palloliiton tuutorina. Mitä tuutor tekee ja kenelle se tekee? No tuutor tekee käytännön työnä sitä, että se tukee uusia aloittavia valmentajia, auttaa heitä, antaa heille itseluottamusta, rohkeutta toteuttaa omaa valmentajuuttansa, kehittää sitä. Ja totta kai myös siinä samalla pelaajakehitys tärkeää, että mitä parempia valmentajia me saadaan, niin sitä parempia pelaajakin tulee. Et siinä oikeastaan niin kuin lyhkäisesti kerrottuna. No mitä sä ajattelet, kun sä oot pitkään ollut juniorivalmentajana, niin mikä siinä on parasta? Mun mielestä parasta se on se, että sä näet niin kuin pelaajan kehityksen. Mun mielestä sellainen niin kuin paras palkinto sille valmentajalle on aina se, että näkee oman pelaajan, joka on harjoitellut paljon ja innostuu harjoittelusta, pelaamisesta ja kehittyy ja nousee tuonne maajoukkueisiin ja oman seuran edustusjoukkueeseen, niin se on mun mielestä sitä parasta juniorijalkapallossa. Ja totta kai ne kaikki vanhemmat, ketä siinä pyörii ympärillä ja ne kaikki kokemukset, mitä saa, paljon pelaajia, oppii tuntemaan paljon ihmisiä, uusia ihmisiä, kaikennäköisiä elämyksiä. Sitten ei oikein pysty niin kuin sanoin kuvailla, kuinka mahtavaa tämä homma on. Nyt yritetään poikkeuksellisia aikoja, ollaan poikkeustilanteessa tällä hetkellä, niin miten tämä koronatilanne on vaikuttanut sun ja pelaajien toimintaan? No, totta kai se on vaikuttanut. On yritetty seurassa laittaa omatoimiharjoitteita liikkeelle, tehty videoita, yritetty tehdä fysiikkaharjoitteita pojille. Poikia yritetty saada aktivoitumaan raportoimalla meille viikoittain, jotka on toimineet tosi hyvin. Pojat on tehneet tosi hienosti sitä raportointia. Ja videopuheluja pojille ja yhteydenottoja. Ja jatkossa yritetään nyt, toivottavasti tämä jossain vaiheessa loppuu, mutta jatkossa yritetään tehdä. Mutta kumminkin niin ikävähän tämä on, mutta täytyy toivoa, että pojat jaksaa, vanhemmat jaksaa, valmentajat jaksaa, koska kaikkia koetellaan nyt hirveästi. Mutta kyllä se päivä paistaa vielä risukasaankin, että päästään toivottavasti pian harjoittelemaan yhdessä. Joo, se on kyllä totta varmaan, että varmasti tällä hetkellä tämä omatoiminen harjoittelu, niin se on myös henkisesti aika raskasta pelaajille. No kyllä se varmasti on ja se innostuminen lähteä omin päin tuonne yksistään potkimaan ja tekemään asioita, niin ei se varmaan kovin pitkässä juoksussa mieltä yllättävää ole. Ja totta kai sitten myös vanhemmat on isossa roolissa, että vanhemmat jaksaisi tukea ja auttaa ja innostaa niitä poikia ja tyttöjä harrastamaan, koska nyt on tärkeää, että kaikki tehdään tätä hommaa yhdessä. Kyllä. Haluaisitko jotain erityisiä terveisiä lähettää pelaajille? No, kyllä terveisiä jokaiselle pelaajalle, jotka näkee tämän videon, niin
koittakaa jaksaa, tehkää töitä ja nyt on hyvä aika kehittää sitä omaa henkilökohtaista taitoa sekä omaa fysiikkaa ja kokeilla niitä kaikennäköisiä uusia temppuja, jippoja, harhautuksia, käännöksiä, että tehkää ja yrittäkää pitää into päällä. Ei mulla muuta. Kiitos Eski. Kiitos.